Kyllä sitä tietä kiinni siinä sitten. Näkyy. No niin, nyt lähdettiin sitten menemään alaspäin tätä hurjaa tietä. Heikkohermosia tää hirvittää. Kaikki täällä ei uskalla kuulemma edes ajaa. Serpenttiinitietä. Oikein niin kuin... Ui hitto sentään. Mitäs mä menin nyt sanomaan? Tie menee siellä jos... Ui, apua vaan! Oho, ääni nousi jo falsettiin. Kauhea sentään. Mut vähän näyttää tässä kääntää vähän tonne ylöspäinkin. Tai tänne, no nyt näytä sitä tietä nyt. Tietä. Oho. No, aika tiukka sanoisinko. Siinä on tehty korotettu kaide. Ui, hitsi mikä mutka. Sieli keskellä suuta. Liikennemerkki. Pitää varoa päähän putoavia kiviä. Niin se voi vielä jos ylhäältä tulee kiviä ja avoauto, niin se voi tehdä aika kipeätä. Henki pois. No se on henki pois, jos joku... Ei se tarvii iso kammutikka olla, kun se keskelle päätä kopsahtaa, niin... Hitto, olisiko tuo katto pitänyt laittaa kiinni? No, nyt se on myöhäistä, toivotaan ettei napsaada. Oi kauhea sentään. Näytäs tonne ylöspäin, sinne oikealle ylös sinne. Näytäs tätä eteenpäin nyt tätä tilannetta tässä. Tää tulee ihan pään päälle toi. Aika tiukka. Aika paha. Se on vielä tällaista aika murenevan näköistä tavarasta, niin varmaan että tääkin tie varmaan joskus sortuu tästä. Toivottavasti nyt vesisateet ei oo heikentänyt sitä. Joo, nyt tultiin jo sen verran alemmaksi, että nyt täällä on jo huomattavasti vehreämpää. Kasvillisuuttakin on jo enemmän ja täällä on jo ehkä hieman lämpöisempää kuin tuossa äsken. No.